Moikka! Täällä on Nella ja tässä vieressä on Arttu ja me ollaan tällä hetkellä Tampereen keskustassa. Jep, ja tänään meillä on mielenkiintoinen kysymys taas kerran. Tänään me käydään kysymässä ihmisiltä, että mitä mieltä he ovat seurakuntaan kuulumisesta. Lähdetään katsomaan, mitä porukka vastaa. Okei, eli päivän kysymys olisi tänään sellainen, että kuuluuko äijät mihinkään uskonnolliseen yhteisöön kumpikaan? Mä ehkä kuulun kirkkoon, kai. Luterilaiseen kirkkoon vai? Joo, siihen perushommaan, mutta mä en ole ihan varma, mä ehkä kuulun siihen. Joo, evankelis-luterilaiseen. Okei, ja entä sinä? Sama homma, että niinku ihan tapa luterilaiseen niinku kirkkoon kuulutaan. Nope, although Jesus is hot, but no. Okay, and why not? Because I don't believe in him or other deities. Millä tavalla, kun sä kuulut kerran, niin vaikuttaako se sun elämään tällä hetkellä jollain tavalla? Että näkyykö se sun arkisessa elämässä? Joo, no mä käyn aika säännöllisesti nuorten illoissa ja nyt on menossa rippileirille isoseksi. Onko sillä jotain merkitystä tai vaikutusta teidän niinku tällaiseen ihan arkiseenkin elämään? Ei kyllä ole. Okei, entä sinä? No rehellisesti sanottuna ei oikeastaan ole. Okei, ja entä jos te liittyisitte vähän niinku aktiivisemmin tuohon luterilaiseen kirkkoon tai johonkin muuhun uskonnolliseen niinku juttuun, niin voisitteko te kuvitella, että sillä voisi olla jotain niinku, vaikutusta tai merkitystä ja elämään? No siis onhan siinä yhteisöllisyyttä, että jos vaikka kuorolaulantaa haluaa lähteä mukaan, niin sieltä luultavasti löytyisi kavereita ja kaikkea mahdollista. Niin kyllä jos aktiivisesti siellä lähtee, niin kyllä sieltä voisi löytää vaikka mitä. Et en mä sitä ihmettelisi. En osaa kyllä laulaa, että tuskin lähtisin, mutta siis näin. So religion was very important because humans had to explain how the sun comes up and how it goes down, how rain falls, where does storms come from. So they had to believe in something. Yeah. I don't think that is the case any longer. So I think science replaced religion, quite frankly. No siis itse olin aikoinaan seurakunta nuorissa muutaman vuoden muun muassa isosena ja tälleen, että kyllä sitä silloin tuli harjoitettua, että se on sikäli tuttua. Mutta ei nyt niinku jotenkin tuntuu tässä vaiheessa elämään niin vähän silleen niinku erikoiset ajatukselta. Okei. Nuori. Niin. Mut joo, teillä oli kyllä hyvät vastaukset. Kiitos paljon. Pistäkää tohon käteen ja hyvää päivän jatkoa. Jes, taas törmättiin todella erilaisiin ihmisiin ja saatiin oikein loistavia vastauksia meidän kysymyksiin. Todellakin. Ja nyt voitaisiin jatkaa tätä keskustelua Roosendaalilla. Siellä on Matias ja tietenkin mukana myös vierailijoita, joten lähdetään kattoon sinne. Kiitos Nella ja Arttu. Mitä mieltä uskossa on? Entä mitä mieltä olemme seurakuntaan kuulumisesta? Kirkosta erotaan paljon, mutta silti monet ihmiset ovat hengellisiä. Miksi kristittyjen yhteisö ei kiinnosta? Tänään olemme täällä Roosendaalin rannassa. Elikkä esitellään sitten, ketä täällä on paikalla. Keskustelemassa on Petteri, pastori ja kalastusharrastelija. Sitten meillä on Veera, 99% tumman suklaan fani. Ja sitten meillä on Joona, pastori ja hienon akkarin omistaja. Onks tää, nyt saa valittaa näistä esittelyistä, jos on erimielisyyksiä? Sopii? Okei. Ei ainakaan tumma suklaa sovi muulle. Okay. Minä olen Matias ja mä oon kateellinen Joonan akkarista. No nyt tää oli tässä. Ei valituksia, eli mennään sitten seuraavaksi asiaan. Tämä käy. Okei. Elikkä nyt teillä panelisteilla on mahdollisuus tälle henkkohtasolla ensin vähän promota seurakuntaa meidän katsojille. Miksi tää on hyvä juttu? Kuka haluaa aloittaa? Mä voin aloittaa. Mä oon ollut jo 5-vuotias, kun mä oon ekan kerran päästy seurakunnan kesäleirille. Ja mä innostuin tosi paljon. Mä luulen, että muuhun vaikutti niinku se semmonen hyvä ilmapiiri, joka siellä oli siellä leirillä. Sitten oli tosi paljon kivoja kavereita ja mielettömän mukavia aikuisia siellä hommissa. Ja sen jälkeen niin mun oli pakko päästä joka ikiselle leirille, kaikkiin mahdollisiin kerhoihin, mihin vaan ikä riitti. Ja sillä jatkui niin läpi teini-ikä ja nuoruus. Mutta sitten siinä jossain kohtaa vähän alle parikymppisenä, niin mulla oli semmoinen vaihe, että seurakunta-asiat ei enää niin kiinnostanutkaan. Enemmänkin pyörin niin kuin oman navan ympärillä siinä kohtaa. Ja
myös samaan aikaan sitten monet niistä seurakuntakavereista jäi pois seurakunnan yhteydestä. Osa jopa ihan niin kuin päätti, että no ei usko enää Jumalan olemassaoloon. Mulla ei ehkä ihan samanlaista kriisiä ollut, mutta kuitenkin jäin pois seurakuntakuvioista. Sitten parikymppisenä niin mun isä sairastui vakavasti ja se sai mut niin kuin miettiä mun elämän arvoja ihan uudelleen. Ja mä hakeuduin takaisin seurakunnan yhteyteen. Et se oli ihan selvästi sit se paikka, niin kuin mistä mä halusin hakea apua. Mut otettiin hirveän lämpimästi vastaan. Mun oli helppo tulla takaisin. Ja sitten aika pian sen jälkeen aloitettiin ensimmäiset solut eli pienryhmät. Ja mä pääsin mukaan yhteen sellaiseen nuorten naisten soluun. Ja koen, että se on ollut niinku sit semmoinen linkki, joka on pitänyt mut hyvin seurakunnan yhteydessä. Et sitä kautta mä oon saanut kokea sellaista aitoa ystävällisyyttä ja huolenpitoa ja rakkautta. Et vaikka elämässä on toki näiden vuosien aikana tullut myös vaikeita kausia ja hetkiä, niin se on ollut se tuki mulle. Sitten se semmoinen läheinen seurakuntayhteys. Ja nykyään niin kun mä ajattelen silleen, että se koko seurakunta on mun perhe, ei vaan se solu, vaan siellä on mulla niin kun ystäviä noissa mummoissa ja sitten omanikäisissä ja myöskin lapsissa. Se on mulle myös semmoinen niin kun palvelupaikka, että mä koen, että mä saan toteuttaa siellä itteeni kaikkia niitä kykyjä ja lahjoja, mitä mulla on annettu ja muhun niin kun luotetaan siellä, että mä saan olla just oma itteni ja vapaasti semmoinen kuin on. Et mulle seurakunta on tosi merkittävä paikka mun elämässä. Wow. Kuulostaa hyvältä paikalta. Mites muut? No, seurakunta on tuonut siis tosi paljon hyvää mun elämään. Mä muistan, kun mä tulin uskoon about teini-ikäisenä. Ja sitten meni muutama vuosi, kun mulla ei ollut semmoista yhteisöä. Ja ei ollut niinku hirveästi muita uskovia ystäviä. Ja seurakunta tarkoitti mulle lähinnä sitä, että menee niinku käymään kirkossa tai jossain tapahtumassa. Ja sitten mä kavereiden mukana tulin Tampereelle ja löysin seurakunta niinku yhteisön. Niin yhteisö on ehkä merkittävin tämmöinen iso juttu, mikä niinku seurakunta on mulle antanut. Ja sen mukana ystäviä. Mulle se Tampereelle tulo tarkoitti, että mä niinku tulin uuteen kaupunkiin ja tuli paljon uusia tuttuja. Eli ihmiset ja ystävät on se tärkein, mitä mä koen saavani. Mutta sitten ihan niinku älyttömiä siistejä juttuja, niinku tämmöistä henkistä apua ja tukea eri elämäntilanteissa. Joku on tullut sanomaan ihan puskista niinku rohkaisu just oikeaan aikaan tai jotain aineellista hyvää. Mä muistan, kun mä joskus mietin, että olisi siisti saada piano ja sitten yksi seurakuntalainen niinku soitti mulle, että hei, haluatko muuten piano? Toi mulle niinku, ei nyt ihan flyykeliä, mutta aikuisen piano-olkkarin, niin ihan tämmöisiä niinku jäätäviä avun niinku osoituksia, mitä on saanut ja toivon mukaan osannut antaakin eteenpäin. Niin semmoinen siisti niinku yhteisö, tiivis yhteisö ja ystävyys ja apu. Wow. Tässä oli vähän erilaisia juttuja, mutta jotain samaakin kuin mitä Veeralla. Oliko Petterillä tähän? No, mulle on aina tosi tärkeä ollut se kokemus siitä, että saa kokea Jumalan läsnäoloa. Ja kyllä mä totta kai yksin omassa hartauselämässä sitä saan kokea, mutta mulle on tosi merkityksellistä se, että kun tullaan seurakuntaan ja Jumalan palvelus ja siellä on ystäviä ja me yhdessä ollaan Jumalan edessä, kuunnellaan sanaa ja rukoillaan ja siinä on jotain sellaista, joka hoitaa mun sisintä ja se on mulle tosi tärkeää. Tosi hienoa. Tässä tuli tosi makeita juttuja ja nämä on teille tosi omakohtaisia kokemuksia ja tosi siistiä, mutta sitten jos on katsojissa sellaisia, jotka ei jaa tällaisia kokemuksia, ei ole päässyt tällaiseen vielä kiinni. Meillä on kuitenkin ihmisiä, jotka ei halua osallistua niin kuin paikallisen seurakunnan toimintaan, että tämä yhteisö ei kiinnosta tai siinä on jotain minkä takia ei halua tarttua. Niin mistä syistä tämä voisi olla? Onko Joona esimerkiksi sulla ajatuksia? No, mä luulen ainakin, että niinku tämmöinen yhteisöllisyys ihan seurakunnassa ja muuallakin niinku, yhdistyksissä ja seuroissa ja muuten, niin se on tänään niinku haaste. Ja tietysti varmaan oman ikäluokkani haaste. Että joku tutkimus oli tämmöinen Jenkeissä tehty, että milleniaalit, eli nämä niinku about 25-40-vuotiaat on niinku yksinäisempiä ja kiireisimpiä niinku verrattuna muihin ikäluokkiin. Ja mä luulen, että iso joukko niinku vaan ei löydä aikaa, niinku, eikä näe ehkä semmoista merkitystä, niinku, miksi mennä muiden uskovien pariin, kun Jumala on niinku mukana elämässä ja arjessa.
Mutta se voi ehkä olla sitäkin, että sitten ei ehkä tiedä sitä hyvää, mitä sieltä voi saada siitä yhteisöstä. Ja toki taustalla voi olla jotakin negatiivisia kokemuksia. Et onhan niinku seurakunta ja kaikki, missä on niinku useampia tyyppejä paikalla, ihmisiä koolla ja yhteisössä, niin onhan se aika rosoinen yhteisö. Niinku. Ja seurakuntaa miettii, että siellä on eri ikäluokkia, erilaisia ihmisiä. Et se on varmasti niinku yksi iso syy, että negatiivisia kokemuksia siitä, että ylipäänsä, että mitä yhteisö voi niinku haastaa. Et nämä varmaan vaikuttaa isosti. Varmasti. Mites kumpi haluaa valita? Okei. No sä tuossa esittelit mut tuossa alussa, että mä tykkään tästä erittäin tummasta suklaasta. Niin mä väittäisin näin, että jos ihminen ei ole koskaan maistanut tämmöistä 99% todella laadukasta hyvää suklaata, niin hän ei voi tietää, että kuinka hyvältä se niinku voi maistua. Toki makuasioita voi olla niinku makumieltymyksiä erilaisia. Niin mä mietin sitä, että ehkä jotkut kristityt ei ole edes lähteneet seurakuntiin niin kuin tutustumaan. Et ehkä he on vaan on ollut hyviä aikeita, mutta ei ole ehkä lähteneet paikan päälle tai sitten on käyneet vaan jossain yhdessä seurakunnassa ja sitten ajatelleet sen perusteella, että joo, ei tämä ole mulle tämä juttu, että jos ei se nyt ole ollut just sellainen niin kuin oman tuntunen paikka. Että niin kuin mä uskoisin näin, että jos rohkeasti lähdettäisiin tutustumaan erilaisiin seurakuntiin, niin kyllä sieltä joukosta niin kuin löytyisi se oma tumma suklaa tai joku muu vaaleampi suklaa, mistä tykkää. Joo, cool. Semmoinen. Petteri. Mä ajattelin jotenkin näin, että Suomessa on erityisesti tämmöinen ajatus, että usko on niin kuin henkilökohtainen asia ja sen tähden niin jotkut ihmiset varmaan voi ajatella, että no jos mä käyn seurakunnassa, niin mitä jos mä leimaudun joksikun helluntalaiseksi tai vastaavaa, että semmoinen ihmispelko ja semmoinen niin kuin itsensä korostaminen on tosi leimallista, että se on ainakin yksi näkökulma. Joo, nämä on varmasti tosi konkreettisia asioita ja tulee mieleen itselle, että nämä jotkut nimet, eri liikkeiden nimet ja tavallaan eroavaisuudet voi joskus hämätä, että jos se esimerkiksi se, missä on kasvanut, ei tunnu omalta paikalta, niin se jonkun uuden etsiminen voi tuntua vähän hämärältä. Mutta minusta tässä tuli hyvin, että voi lähteä kokeilemaan, että on niin kuin, meistäkin osa on löytänyt oman paikkansa jostain muusta seurakunnasta kuin siinä, missä on kasvanut. Että kyllä se on niin kuin mahdollista lähteä vähän testailemaan ja sitä voidaan ihan suosittaakin. Kun voidaan suosittaa tätä, niin voidaanko me suosittaa sitten seurakuntaan sitoutumista? Eikö tämä voi olla vähän kahlitsevaa ja vähän niin kuin jotenkin viedä ihmiseltä jotain tai jotenkin muuta taakottavaa vai voidaanko me suosittaa seurakuntaan sitoutumista? Siis mun mielestä ehdottomasti voidaan suosittaa, että mä itse olen kokenut näin, että se sitoutuminen siihen yhteyteen on mahdollistanut semmoisen ensinnäkin sen syvemmän ystävystymisen toisten uskovien kanssa, mutta sitten kyllä se on vaikuttanut siihen hengelliseen kasvuunkin. Se, että mä oon suostunut jäädä johonkin tiettyyn yhteyteen ja myös on suostunut käymään läpi vähän vaikeampiakin ihmissuhteita ja tilanteita, mitä siellä tulee eteen. Enkä ole heti lähtenyt menemään, että no niin, nyt riitti, että vaihdan paikkaa, että tämä ei nyt mennyt niin kuin hyvin. Vaan mä oon jäänyt siihen, niin sit oikeasti on tapahtunut semmoista niin kuin henkistä ja hengellistä kasvua. Että niitä molempia tarvitaan. Tosi siisti juttu. Petteri. Joo, toi on mielenkiintoinen ajatus, toi sitoutuminen ja seurakuntahan koostuu vajavaisista ihmisistä. Toiset on saattanut tulla tosi rikkinäistä taustoista tai jollakin voi mennä tosi hyvin. Ja mielestäni seurakunta on ainut semmoinen yhteisö, jossa kaikki eri yhteiskuntaluokista tulevat ihmiset on täysin sama-arvoisia. Ja sitten se, että ihmiset on rososia, erilaisia, voi tulla niitä haasteita ja muita ja kivi kiveen hio, niin kuin sanotaan. Ja siinä on jotain sellaista niin kuin tosi hienoa ja sellaiseen yhteyteen mieluummin mä sitoudun kuin sellaiseen kiiltokuvaan, jossa kaikki yrittää olla vaan niin kuin hyvin. Et voi tulla sellaisena kuin on, jos on huono päivä, voi sanoa, että nyt menee huonosti ja saa tukea siihen. Et siinä on jotain sellaista hienoa semmoisessa rososuudessa ja ei kiiltokuvamaisessa. Tosi siisti juttu. Mulla tulee mieleen niin tämä
tämä niin kuin antamispuoli. Että sehän on kuitenkin hiukan eri asia kuin saada jotain seurakunnasta. Siinä varmasti sitoutumisessa saa, mutta siinähän on kyse myös siitä, että sä annat ehkä itse jotain. Niin ei sillä, että me välttämättä osattaisiin sitä asiaa sen paremmin, mutta kyllä se on vähän vieras ajatus, että se vaatii vähän totuttelemista se, että onko siinä järkeä, mitä mä saan siitä, jos mä annan ja näin. Mutta mun mielestä se on myös ollut niinku tosi iso juttu. Esimerkiksi vaikka lastenleiri on mulle ollut hyvä esimerkki. Et kun sä menet lastenleirille, niin kyllä se on aika paljon antamista. Sä annat aikaa, sä annat energiaa ja muksut nyt ei ole semmoinen niinku mikään suora tämmönen vaihdanta, että sä annat jotain muksulle ja ne antaa sit saman verran takaisin. Se on vähän semmoinen erilainen suhde. Mutta se on mielenkiintoista, mistä se tulee sit se, mitä sä saat siitä. Et se tulee yleensä vähän silleen kulman takaa, mutta sä kyllä tunnet sen. Ainakin mä oon kokenut tämän tosi vahvasti. Kyllä toi on totta. Joo. Me ollaan puhuttu kokeilusta, käymisestä, yrittämisestä, tämmöisestä, että niin kun haetaan sitä paikkaa, haetaan omaa seurakuntaa, mutta on kuitenkin näitä ihmisiä, jotka on käynyt seurakunnassa ja pettynyt. Ne on käynyt ehkä solussa, ja ne on löytänyt yhteyttä, on vaikea päästä kaveriporukoihin mukaan seurakunnissa, niin saattaa olla ja onkin yleensä ihan yhtä tiiviitä kuin seurakunnan ulkopuoliset kaveriporukat, ne voi olla aika niin valmiiksi muodostuneita. On käynyt seurakunnan penkissä istumassa muutamiakin kertoja ja sitten ei ole välttämättä tultu jutteleen tai ei ole muuten koettu yhteyttä. Mitä me halutaan sanoa tällaisille ihmisille, jotka on ehkä yrittäneet, mutta sitten pettyneet? Kuka haluaa aloittaa? Otetaanko Joonatan? Haluanko aloittaa? No siis, pettymys sinällään ei ole, se voi olla tosi terveellinenkin kokemus. Että tietysti ihmissuhteissakin niin pettymys voi joko saada aikaa erkaantumista tai sitten lähentymistä. Et sitten mun mielestä on tosi hyvä tietysti huomioida se, että seurakunta on epätäydellisen ihmisten yhteisö ja on hyvä olla armollinen sitä yhteisöä kohtaan. Niin kuin me ollaan itseämme kohtaan armollisia, niin olla muita ihmisiä kohtaan armollisia. Ja samaan aikaan tuoda se kokemus julki jollekin, niin se on tärkeää. Että se ehkä sit siinä toteutuu se, että voi tulla näkyväksi niiden kokemusten kanssa, mitä on ja miten on nähnyt sen yhteisön. Niin kuin Petteri tuossa viittasi, että se on rosonen yhteisö ja siitä syntyy jotain tosi kaunista ja siistiä. Että kannattaa antaa mahdollisuus sille yhteisölle vaan ettei luovuta heti, jos tulee tämmöinen. Toki niin kuin tässäkin tuli esille, että voi olla toistuvaa tämmöistä kokemusta. Mutta ihan varmasti, jos henkilö kokee tämmöistä, niin se ei ole ainut, joka siinä kokee. Sitten on samanlaisia muilla samanlaisia kokemuksia. Sitä kautta voi tullakin löytää yhteyttä muihin ihmisiin. Et ehkä tämmöinen rohkaisu siihen, että älä luovuta ja siihen, että oikeastaan se pettymys voi olla joku kasvun askel omassa elämässä ja sille yhteisölle myös. Näin mä ajattelisin. Tuossa on myös se näkökulma, että Joona toi hyvin noita näkökulmia, mutta se, että seurakunta on kuitenkin uskovista koostuva yhteisö. Ja silloin kun on niitä omia kokemuksia, niin tulee myös semmoinen mahdollisuus olla muuttamassa sitä kulttuuria. Että jokainen voisi kokea sen rakastetuksi tulemisen ja ottaa niitä askeleita, jolloin kun näkee, että joku jää syrjään, niin mä voin olla se, joka menee ja kysyy, mitä sulle kuuluu ja tällä tavalla. Että seurakunta voi kehittyä ja kasvaa ja on matkalla johonkin suuntaan. Ja toivottavasti seurakunnat on matkalla siihen, että enemmän huomioidaan toisia. Hieno näkökulma, miten Veera? Joo, mulla oikeastaan tuli vaan mieleen sanoa sellaiselle, joka on tämmöistä kokenut, että sussa ei ole mitään vikaa. Että tuu uudestaan kokeile, että anna meille mahdollisuus kehittyä. Että ystävyys on semmoinen aihe ja alue, josta me parhaillaan paljon opetetaan ja puhutaan, mutta se kestää aikaa se, että se menee tonne syvälle luihin ja ytimiin ja että se tulee todeksi. Mutta että semmoinen parhain tahto on siihen, että ihan oikeasti voitaisiin olla rakastava seurakunta ja silleen, että jokainen voisi kokea, että on kotona. Tosi hienoa, tosi hienoa. Ehkä hyvin tuli se esiin, että me tehdään se, mitä seurakunta on. Että tavallaan se joka on pettynyt, voi tulla osaksi siitä ja me kaikki yritetään siinä olla mukana viemässä seurakuntaa tällaiseen suuntaan.
olisiko vielä jotain raamatullisia perusteita seurakuntaan kuulumiselle? Onko tälle niin kuin jotain konkreettista? Petteri? Seurakunta on jotain sellaista, mistä puhutaan Uudessa testamentissa tosi paljon. Ja Paavali käyttää tosi paljon sellaisia niin kuin kielikuvia kuvaamaan sitä hienoutta, mitä on. Ja yksi semmoinen, mikä tulee esille, että uskovista puhutaan veljinä ja sisarina. Ja koska me ollaan veljiä ja sisaria, se tarkoittaa, että seurakunta on perhe. Ja perheyhteisö, jos ajattelee vielä sen aikaista perheyhteisöä, missä oli vanhat ihmiset, nuoret, lapset, kaikki kuului siihen yhteen samaan perheeseen, niin se on yksi semmoinen hieno tavoite, että voi olla tosiaan semmoinen niin kuin vauvasta vaariin seurakunta, jossa eri sukupolvet voi olla yhdessä. Se on yksi semmoinen hieno kielikuva. Toinen on se, että Paavali käyttää sitten semmoista ajatusta, että seurakunta on Kristuksen ruumis. Eli niin kuin meillä on käsi ja jalka ja sormet ja niin edespäin, niin samalla tavalla me kaikki liitytään toisiin ja kuulutaan siihen yhteen samaan kokonaisuuteen. Seurakunta on tosi semmoinen, niin kuin, siinä on jotain semmoista niin kuin salaista, jotain tosi syvällistä, jota oppii vaan sen käytännön kautta ja näkee, että miten hieno se juttu on. Wow. Oliko Joonalla tähän vielä? Joo. Mä ajattelin, että mun mielestä on hienoa, että esimerkiksi apostolien teoissa, kun tämmöinen keskeinen Uuden testamentin henkilö kuin Paavali kääntyi tai tuli uskoon, kohtasi Jumalan, niin hänellä oli itse samaa problematiikkaa niin kuin yhteisöön pääsemisessä. Että sanotaan, että opetuslasten joukko ei ottanut häntä vastaan, koska ne ei uskonut, että oikeasti, että se äijä bluffaa, että se ei ole oikeasti kristitty. Niin sitten tuli tämmöinen Barnabas-niminen henkilö, joka niin kuin otti hänet suojiinsa. Ja että kuinka sinne konkretisoitu tämmöinen, että yhteisö on joku tämmöinen iso joukko vaan, jonka tullaan mukaan. Vaan siinä niin kuin Paavali koki, että tuli yksi tyyppi, joka niin kuin, josta muodostui läheinen hänelle. Ja varmasti monista muista sen jälkeen, mutta se oli siisti esimerkki, että Uudessa testamentissa samaa problematiikkaa niin käytiin läpi, mitä nykyään voi ihminen kokea, kun tulee uskovien joukkoon. Varmaan yksi semmoinen iso näkökulma myös seurakuntaan, että se on paikka, jossa tullaan yhdessä kohtaan Jumalaa ja me puhutaan Jumalan palveluksesta. Ja se on semmoinen, missä me voidaan yhdessä kokea yhteyttä Jumalaan, mutta myös toinen toisiin ja Jumalan henki vaikuttaa siinä. Että siitä Raamattu puhuu paljon, millä tavalla Jumalan palveluselämää tulisi elää. Ja Veeralla oli vielä. Joo, mutta tuli mieleen tuosta, kun Joona puhui apostolien teoista, niin siellähän, jos haluaa itse siis tutustua, niin kannattaa lukea apostolien tekoja ja katsoa, että minkälainen seurakunta oli niin kuin se ihan se ensimmäinen seurakunta, joka on ollut olemassa. Ja mulle tuli se mieleen, kun siellä kerrotaan, kun seurakunta rukoili yhdessä. Eli uskovat ne niin kuin vietti aikaa yhdessä ja ne rukoili paljon. Ja yksi tämmöinen on jäänyt mieleen, missä kerrotaan, että se paikka, jossa he olivat, niin se niin kuin järisi. Että se oli niin voimakas jotenkin se rukous, että mä en ole siis sellaista meidän seurakunnassa kyllä kokenut, että olisi niin kuin ihan konkreettisesti vavahdellut maa, mutta mä oon kokenut sen, että kun me ollaan rukoillut yhdessä asioita, niin niihin on tullut vastauksia. Ja niin kuin tosi isoja vastauksia ja muutoksia on tapahtunut asioissa, kun ollaan yhdessä rukoiltu. Wow, tosi siistejä juttuja. Me ollaan käyty nyt aika hyvin mun mielestä jo tätä aihetta läpi. Me ollaan käyty vähän raskaampia asioita, sit paljon rohkaisuja ja hyviä juttuja. Niin otetaan ihan pienet rohkaisun sanat vielä meidän kuulijalle, että minkälaisia askeleita voisi ottaa seurakuntaa kohti ja kannattaako sen, niin kuka haluaa aloittaa? Otetaanko Petteri ensimmäiseksi vielä? Mä toivon, että tämä ohjelma, mitä me ollaan tässä tehnyt, niin on herättänyt jotain semmoista ikävää Jumalan puoleen. Ja mulle tuli mieleen, kun tässä kuuntelin näitä teidän hienoja vastauksia, se, että mun lapsuudessa oli semmoinen kokemus, missä mä menin yhteen semmoiseen perheeseen, missä oli uskovia. Ja mä koin jotenkin, että tässä on jotain semmoista niin kuin pyhää, jotain sellaista, mitä mä kaipaan. Ja jos sulle on tullut tämmöistä kaipausta, niin tervetuloa seurakuntaan. Olisiko Veera? No, mä kutsuisin teidät kaikki mukaan meidän seurakunnan kursseille. Et meillä on erilaisia kursseja ja niille on tervetulleita ihan kuka tahansa. Et ei tarvitse olla uskossa, sä voit vasta niin kuin olla kiinnostunut asioista. Niin nämä kurssit on semmoinen hyvä paikka tulla tutustumaan toisiin uskoviin ja sitten niin kuin tietysti alkaa kasvaa myös siinä uskossa, että jos nämä asiat kiinnostaa. Ja toinen on sitten myös nämä pienryhmät, mistä tässä on ollut puhetta, niin niihin on myös kaikki tervetulleita. Joo. Mulla tuli mieleen niin kuin jotenkin muistuttaa itteni ja
kuulijoita siitä, että seurakunta on niin kuin osa arkea. Että mä katson, että se yhteisö ulottuu niin kuin arkeen ja ihan kotisohvalle. Me katsotaan yhdessä futista ja tehdään asioita yhdessä. Että se yhteisö ei ole vain joku paikka, minkä kokoonnutaan, vaan että se on niin kuin osa yhteisöä. Ja joskus se voi olla jännittävää tulla semmoiseen mukaan. Mutta samaan aikaan niin kuin joku hieno teologi on sanonut, että seurakunta tarjoaa, jumalanpalvelusyhteisö tarjoaa niin kuin tilan olla vapaasti se, kuka sä oot ja niin kuin tilaa hengittää ja sun ei ole pakko niin kuin olla täysillä nyt niin kuin halailla kaikkea, ketä tulee vastaan, vaan se on tilaa, mutta sulla on myös paikka. Sut tunnetaan, sä oot niin kuin osa jotain porukkaa. Ja, mä rohkaisin niin kuin tähän tulee mukaan, koska tässä on jotain niin ainutlaatuista ja hienoa. Se antaa niin paljon ja luo merkitystä elämään. Yes, mun mielestä tässä oli kyllä niin kuin tosi hyviä juttuja. Me ollaan päästy syvälle, me ollaan puhuttu seurakunnan tarkoituksesta, miten se voi tarjota nykyihmisille, heikkouksista, vahvuuksista. Ja niin kuin jotain niitä heikkouksia tarvitsee puhua pois, ne on raskaita asioita joillekin, mutta silti tavallaan, että se ei välttämättä tarvitse olla se päätepiste, vaan tässä on niin kuin paljon vielä löydettävissä meille kaikille ja varmasti myös meidän kuulijoille. Tämä seurakunta on aika iso juttu, että niin kuin saakin tälle ajan kanssa vähän makustella. Mutta tässä oli tämänkertainen jakso. Kiitos Petteri, kiitos Veera, kiitos Joona. Ja kiitos myös meidän katsojille. Lisää mitä mieltä videoita löydät tästä videon ohesta ja voit laittaa myös kanavan tilaukseen. Videon kuvauksesta löydät meidän seurakunnan nettisivut ja lisää tietoa meidän toiminnasta. Kiitos, että olit mukana.